Hyvää iltaa! Tämä on ajankohtainen K ja minä olen Jyrki R. Tänään meillä on luvassa teema-ilta, jossa Pasi T ja Anne FL keskustelevat tuhannen studiovieraan kanssa siitä, onko sisäilman hengittämisellä tulevaisuutta. Mutta sitä ennen suomalaisiin ihmisoikeuksiin, onko niitä? Viime viikon puheenaihe numero 734 oli se, kun Kupittaan kunnan johtaja Joiha Mäenpää halveerasi julkisesti Turun asukkaita turkulaisiksi. Asiasta älähti Suomen holhoja ja sosiaaliämmien yhdistyksen puheenjohtaja Yrmy Hurmehella. Hän lähetti saman tien Forssan lehteen sapekkaan mielipidekirjoituksen, jossa hän tuomitsee jyrkästi rasistit, jotka käyttävät sanoja neegeri, rättipää, turkulainen ja musiikkiformaatti radio. Joiha M ja Yrmy H. Nostetaanpa nyt kissa pöydälle ja kysytään, onko kieli vallan väline? Mä en kyllä ymmärrä, miksi turkulaisia ei saisi sanoa turkulaisiksi, koska nehän ovat turkulaisia. Alkuperäiseltä merkitykseltään nimitys turkulainen ei ole mitenkään loukkaava. Helppohan sinun on puhua hyväosaisena kupittaalaisena kunnanjohtajana. Miten niin? Sinun ei tarvitse kokea joka päivä sitä nöyryytystä, että sinua kutsuttaisiin joka päivä turkulaiseksi. Ei pidä paikka. Selän takana ihmiset supisevat, tuokin on turkulainen. On... Ja onpas siinä tyypillinen turpeahuulinen turkulainen. No, hyvin Äiti, Miksi tuolla turkulaisella on tuollaiset vaatteet? Noniin. Ja valkoihoiset naiset mm. ovat aina turkulaisten miesten perään, koska niillä on paksumpi murre. Turkulaiseksi nimittäminen on leimaavaa ja ihmisarvoa alentavaa. Mun mielestäni seka avioliitot suomalaisten ja turkulaisten kesken pitäisi kieltää. Hapaa, hapaa. Ja turkulaisten hyysääminen pitäisi lopettaa heti. On tapauksia, joissa turkulaiset asuvat hotellissa ja tämäkös herättää närää meissä kotona asuvissa kunnon suomalaisissa. Hapaa, hapaa. No niin, no niin, no niin. <coughs> Mutta Suomihan on kansainvälisin sopimuksin sitoutunut tiettyyn turkulaiskiintiöön. Aivan. Mielestäni Turun alkuperäisväestö. On kulttuurinen rikkaus suomalaisille. Ajatelkaa nyt ä, Turun alkuperäisiä etnisiä ravintoloita, kuten Hesburger ja Torin grilli. En minä mikään rasisti ole, mutta Olen. kyllä ensiksi pitäisi panna Suomen ongelmat kuntoon, ennen kuin aletaan turkulaisille keksimään parempaa nimeä. No Näin mikä on. sitten olisi sopiva nimitys näille Turun Rodun edustajille? Me, me, me Holhoja ja sosiaali ry ehdotamme, että Turun asukkaita nimitettäisiin oopulaisiksi. Se on neutraali eikä se loukkaa meitä. Turkulaisiahan ne on, tai jopa No niin, onneksi Eikä aika ole. loppuu Olen. ja nyt ojentaisinkin vieraillemme ajankohtainen K-pinssit, olkaa hyvä. Kiii, ja voi tässä sinulle noin. Ja Jyrki R. Ilmapallotkas kiitos, tässä. Kiitos, ihana, kiitos, ihana. kiitos. Maari, Tastula tässä. Repun saisi tänään kahdella kympillä, että montako pannaan?